całą. Character kuuntele. Se tarkoittaa, että se on niinku character vasoilu. Pystyt sä niinku pelaamalla avusta kaikessa. Saa niinku valikoita. Se on noita charaktereja ottaa. Ehkä mapit kannattaa aina olla nyt tämän homman. No ei nyt tästä. Ei tässä ole mappeja. Ja
tästä tässä. Kun on näissä perusmapeissa vika, niin sitä kysää vastaamaan tai... Mennäisikö sinne vielä tähän? Oliko sittenkään niin? Joo, tää on vähän jotenkin, en mä tiedä, onks tää jotenkin vähän niinku... Mä missaan yleensä nää pohjalat tässä. Parkkula. Täh? Mä oon toi likaruutu tuolla. Kyllä se yleensä kestää jo pitkään. Viimeiselle kierrokselle voi tapahtua mitä vaan. Nyt saan tästä vähän makupavuunaa. Aika kauan kestänyt on näkö. Vitsi, en mä saanut silti pisteet tästä. Kuka oli vierailija yksi? Tää näkyy. Siellä oli joku kuulos. Se on just tossa yhdessä reijässä. Joo, en mä saa pelata näköjään. Mä enää yritä yhtään salata. Menee ihan väkulle ja muuten. Mä en tiedä. Sama kohta. Tuo on
Se on ihan... kaikkein parasta. Mä maksan vuokran, se on ihan tuhkana. Niin, se on ilmaisen. Rosanna ei ymmärrä sitä, että... Se on sijoitus. No niin, vissi. Niin. Mut mietipä sekin, että kun mä ostin auton, mä ostin oma auto, niin mä oon nyt lyhentänyt sitä pankille 1,5 vuotta, ja sitten kun mä myyn sen, niin mä saan mun omat takaisin sit ehkä voittoon. Sitten jos se olisi vuokra-auto, niin en mä saisi sit mitään. En mä tiedä, onko se auto mikä on hyvä sijoitus. Ei, se saa hyvää hintaa. Asunto on hyvä mies. Jos on Helsingissä asunto, niin se on kyllä arvokas. Mutta sit se on Pohjanmaa, niin en mä tiedä, kuka sitä ostaa. Tää ihan käsit musta on ennätysvauhtia. Ei riitä millään. Mä ajattelin, missä jäädytään sinne vaan. Syksyssä mä oikein osaan tätä nyt. Sain yhden pistän. Joo, nimenomaan. Olisi kyllä hyvä, että
Ei lähes tuota, on meni pois, jos osu näitä kello. En mä tiedä lähtis sitä ennen. En mä tiedä. Mitä onks jottu, mitä ei vika kohdista? Ei. Kumpaakin. Kulmaan vai jumiin? Wow, tuo ohjuti ku... Pääsin kekäksi. No laita pitää. Mä oon muuten kummatkin pommia. Mä oon yli kaksi epäkierrosta. Siis kello on niinku siis... Ei se nyt muista.
Kyllä mä olin tokaa kerroksia. Mitä sinä sanot, väsyksissä tällä hetkellä, että mä sen takia oikein pärjää tässä. Kädetkin tuntuu sellaiset niinku... Niinku että alkaa vähän tulla semmonen slow-efekti. Slow moon. Onks tää 4K? Tää on full HD. Tää peli on mun mielestä. Mikä? Monttuu uuden toi? Monttuu 65 vuotta. Tämä on se täyttäis kolmoinen. Mä otin tän töistä, tää on semmonen niinku yritysnäyttö, semmonen commercial display. Tässä ei mitään niinku älytelkkari ominaisuuksia. Mä en varmaan jaksa. Pitäisikö ottaa joku battle? Tai joku tommoinen. Kuulilla. Tää on kyllä tää. School Rock. Mä en tiedä. Mikä tää se on? Mikä se on se... Se igloo tai sitten se... Näyttää varmaan niin erilaiselta kuin mitä se siellä on näin. Otan tää. Se on niin erinäköinen kato. Otetaanko tota... Otetaanko toi... Mutta silleen, että sä pystyt valita nää aseet, mitä käytetään. Mikä toi last card drive on? Varmaan onko viimeinen. Niin, kuin monta EAI. En muista nyt. Onks kortteja vai? Ei. Siitä saa kyllä paljon tasoista. Mitä te haluatte? Hei kuuli. Otetaan tällaiset tyhmät pois, tällaiset niinku pullot ja sellaisia mitkä ohjukset tai autista ohjukset. Mikä tää on? Tänä kyllä. Näkymät. Se joo. Ai te ette halua kuulia? Yks on. Kuulot on just hyvin. Kuulot on hyvin. Ohjukset aika vammaisia, kun niitä on väistöä. Mun mielestä toi... Mites Ako? Kyllä se mun mielestä voi olla. Miks ei pullo voi olla? Daniel, onks sun fast keski? Okei, okay, teillä on loppu. No vaan. Onks näin voi? Tää on ihan ok. Mä oon kiva näyttänyt. Tää on ihan hyvä. Ai kuvaako? Mä oon kuvaako? Pitää vaan tuolla.
tai nyt. Aika vaikea toi on. Koska mä en tullut. Tällä skillä. Niin. Skillit ratkaisee. No, näkö vähän. Pretty much yes. Mitä te muulla kuin Venäjä? Tappakaa vaan toisiinsa. Ei. Mitäs me tehdään tän kalakaan? Joku saa. Oi, tää on kuullut tappakaa. Hyvä kiinni. Paljon henkilöä? 3 elämää.
vitsi. Ihan tuli puskasta. Tosikaakaan niinku sellainen. Mä arvelin, että no niin, nyt se varmaan on siinä. Eri mappi vähintäänkin. Se jäämaa on parempi vissiin, kun siinä liusuu se lähestyy. Ai se kuula. Se semmonen niinku... Se tää. Niin, voisi slaidaa sen reunaan. Niin, just semmonen. Se on kyllä hyvä. Se on parat. Missä sun pulikkaa? Eli? Se on alhaalla se. Se on varmaan toi Nord Pool. Tää. Ai täältä? Niin, siinä on vaan paljon enemmän grafiikkaa kuin viimeksi. Samallaan. Joo. Kuinka monta? Ai nyt täällä on tää kantaro. On se vissiin toi ihan. Kuut. Aika kuut. Näkyriin kulli.